Sitten se joka aamuinen kysymys, että onko teillä joku kirja tänään mukana, ja jos on, niin mikä se on? Joo, se on totta semmoinen kuin Anne Morrow Lindbergin A Gift from the Sea. Ja voi tietysti teille sen näyttää. Päästään sitten jatkamaan päivää. Ja... Ehdittekö todellakin lukea näitä kirjoja siis tämän päivän aikana? Näillä kirjoilla on mulle merkitystä laajemminkin vain aina yhden päivän osalta. Mikä merkitys se on? No, tämä kirja tuo ehkä valoa siihen, että miten tavallaan semmoisessa niin kuin eri vaiheissa naisen elämää nainen pohtii sitä, että minkälaisen elämän haluaa, mitä hyvältä elämältä itse odottaa. Ja tietysti tämä nimikin kertoo siitä, että rauhallisen merenrannan äärellä ollaan. Eli olette lukeneet nämä kirjat aikaisemmin ja sitten olette mukana tavallaan ikään kuin voimakirjaksi tänne oikeuteen, vai että niitä ei ole tarkoitus lukea täällä? Kyllä minä näihin kirjoihin nojaan ihan siinä omassa keskittymisessänikin. Ja sitten tietysti itsellä on viittauksia näihin kirjoihin aina siinä sen päivän osalta. Että se tässä ehkä sitä taustaa on. Eli kirjoilla on todella suuri merkitys teille tai kaikkia elämässä? Kirjoilla on erittäin suuri merkitys minulle sekä mun ihan yksityisessä elämässä, että sitten olen myös ammentanut todella paljon kirjallisuudesta tuossa mun työtehtävässäni, eli olen pitänyt paljon puheenvuoroja, edustanut Suomea myös ulkomailla ja tuonut niihin kirjallisia viitteitä. Se on mulle semmoinen keino myöskin motivoida itseäni sitten parhaimpaan työsuoritukseen aina sitten päivän aikana.